Centria tekee yhteistyötä pohjautuen yritysten ja muiden toimijoiden tarpeisiin. Kerropa Marjut, miten esimerkiksi hanhet liittyvät Centriaan. Testasimme hanhien häätämistä etäohjattavien maa-ajoneuvojen avulla sellaiselta alueelta, jossa niiden ei toivota olevan. Saadut tulokset ohjaavat puistotoimia jatkokehittämään ratkaisua haluamaansa lopputulosta kohti. Muistathan kuitenkin, että hanhien häätäminen on luvanvaraista toimintaa. Antoni, mitä jäteasemalle tehtiin? Kuvasimme jätteiden lajittelupihan dronella ja aineistosta luotiin interaktiivinen 3D-malli, joka ohjaa asiakkaiden toimintaa jätepihalla. Kerrotko Heidi, mitä yhteistyötä Perinnekeskuksen kanssa tehtiin? Perinnekeskuksen kanssa testattiin erilaisia digitaalisia ratkaisuja nuorten ja muiden uusien toimijoiden houkuttelemiseksi mukaan vapaaehtoistoimintaan. Samalla jaetaan perinnetietoa laajemmalle yleisölle ja taataan pääsy Perinnekeskuksen näyttelytiloihin esteettömällä tavalla digitaalisesti. Centria tekee ilolla yhteistyötä eri toimijoiden kanssa tiedon ja osaamisen lisäämiseksi alueella. Centrialla on käytössään laaja kalusto ja valikoimasovelluksia, joita hyödynnämme testauksissa. Perehdymme toimijoiden tarpeisiin ja testaamme saatavilla olevia sekä kehitämme uusia ratkaisuja, jotta yhteistyökumppanimme saavat tietoa ja osaamista konkreettisella tavalla.